kato. Älä kappi siihen, minä haluan. No problem. Tämähän on täysin korjattavissa. Olis kuunnellut, kun sanottiin, että pitää. Mä en yhtään muistanut, että tässä on nää tolot. Oletko helikopterin ajamassa sen tolopan? No kerran poikasena lennätettäessä oli pellolla yksi ainut heinäseiväs pystyssä, niin vapaasti lentävä liskari osui just siihen. Oho, sehän roikkuu kevyesti. Wow. Mikä vakkaa sulla nyt on siinä päälläkin? Siinä on kyllä kommeet äänet. Pidä. Tää on tyylikkää näköä. Vuoden lenni. Joku saata lahjaksi sitten vielä. Hyvästä menestyksestä. Veijohan se haluttu. Meidän nyt kuvaa viimeinen. Joo, sun kone on täällä.